Lasten on hyvä aloittaa polkupyöräily potkupyörällä. Sillä on helppo oppia liukumaan ja saamaan tasapainoa pyöräilyyn. Kun potkupyöräily alkaa luistamaan, on hyvä mennä loiviin alamäkiin harjoittelemaan. Siellä saa helposti pitkiä liukuja ja se on turvallinen ympäristö, koska jaloilla voi jarruttaa pyörän lähes saman tien. Sitten on hyvä siirtyä 12-tuumaiseen polkupyörään, jossa on apupyörät. Apupyörät tulee jättää tarpeeksi korkealle, jotta lapsi ei pysty nojaamaan niihin koko ajan ajaessaan, ja silloin hänen tasapainonsa kehittyy ja samalla polkemisen motoriikka kehittyy. Työntötanko helpottaa huomattavasti aikuisen elämää. On helppo työntää pyörää eteenpäin, säädellä vauhtia, lisätä tai jarruttaa ja tarvittaessa jopa ohjata pyörää. Jarruttamista on tärkeää harjoitella. Laitetaan esimerkiksi jokin merkki maahan ja pyydetään, että lapsi pyöräilee ja pysähtyy merkin kohdalle. Näin opitaan paremmin pyörän hallintaa. Kun lapsi on oppinut polkemaan apupyörillä, on hyvä ottaa apupyörät pois. Hän osaa jo tehdä pitkiä liukuja potkupyörällä ja osaa polkea, joten kun nämä kaksi yhdistää, niin todella nopeasti oppii pyöräilemään ilman apupyöriä. Lapselle kannattaa valita aina oikean kokoinen pyörä. Oikean kokoisella pyörällä lapsella on paljon turvallisempaa ja mukavempaa pyöräillä kuin pyörällä, johon on hankittu liikaa kasvuvaraa. Kun istuin on laskettu alimpaan asentoonsa, tulee lapsen yllettyä jaloillaan maahan. Toisaalta, kun polvet lyövät ohjaustankoon, on aika vaihtaa uuteen ja isompaan. Lasten tulee käyttää aina kypärää pyöräillessä. On hyvä aloittaa kypärän käyttö jo ensimmäisestä kerrasta, joten siitä tulee tapa. Kypärä tulee asettaa noin 3 senttimetriä kulmakarvojen yläpuolelle, koska suurin osa kaatumisiskuista tulee otsaan. Kun lapsi pääsee alusta alkaen harjoittelemaan oikean kokoisella pyörällä, tulee pyöräilemistä mukavaa ja se on helpompi oppia. Tutustu lastenpyörämallistoon Crescentin nettisivuille ja koeajamaan pääset lähimmällä jälleenmyyjällä.